Kaken kattofirman talouspäällikkö Keijo katselee työhuoneensa ikkunasta ulos. Voi voi, aurinko porottaa kesäkuumalla, mutta pihalla ei ole yhtään autoa, vaikka kauppaa pukkaa luurista ja ovista koko ajan. Millä näitä hommia nyt hoitaa, kun ei ole tarvittavaa kalustoa? Ja pian syksy taas koittaa. Autoja on, mutta ei kauppaa. Autoille ei ole talviakaan käyttöä, mutta kulut juoksevat silti. Joku ratkaisu tähän pitää löytyä, hän miettii. Sitten hän keksii idean. Luovumme osasta omia autoja ja jätämme kattofirman omistukseen autoja vain sen verran, kuin niille on käyttöä ympäri vuoden. Kesällä tarvittavat autot sitten vuokrataan Europcarista. Saamme joka kerta juuri sellaisen auton kuin tarvitsemme. Syksyllä palautamme autot ja maksamme vain käytöstä, emme auton parkkipaikalla seisottamisesta. Ja kustannuslaskentakin helpottuu, koska autokulun voi kohdistaa vain tietylle projektille. Mistä vain, mihin vain, auto.